Joo, ei mitään. Ihan mielelläni tuli puhumaan. Täällähän on ihmisiäkin paikalla keskellä päivää. Se on hyvä, että tämmöiset asiat kiinnostaa. Tällä hetkellä tietysti yhteiskunnassa on tapahtumassa paljon ja uusi hallitus oman ohjelmansa kanssa niin pyrkii tosiaan vaikuttamaan siihen, että asiat menis heidän toiveidensa mukaisesti. Ja siinä mielessä niin kun tällaisia muutosvirtauksia on tällä hetkellä havaittavissa paljon enemmän kuin ehkä aikaisempina vuosina, vaikka tietysti viime vuodet on ollut Euroopassa ja maailmassa myllerryksiä täynnä globaalin finanssikriisin seurauksena, erityisesti sitten eurokriisin myöhemmin, mutta täällä meillä Suomessa, vaikka työttömyys on viimeiset 2-3 vuotta kasvanut, niin semmoinen merkittävä muutos, joka käsin kosketeltava muutos, helposti nähtävä muutos, niin sitä semmoista ei ehkä vielä ole tapahtunut, mutta jos tämä hallitus omissa tavoitteissaan onnistuu, niin mahdollisesti se on seuraavien 4-6 vuoden aikana käsillä. Ja siinä mielessä niin kun on tietysti kansalaistenkin hyvä olla aktiivisia, valmiita puuttumaan asioihin, vaikuttamaan ja käymään sitä keskustelua yhteiskunnan suunnasta. Tosiaan olen luvannut tänään puhua hallituksen talouspolitiikasta tai tulevien vuosien talouspolitiikasta ja tietysti sekä tässä Raha- ja talousblogin kirjoittajan roolissa että sitten tutkijana että sitten sosten pääekonomistina, niin olen paljon viime kuukausina tai oikeastaan vuosinakin tarkastellut, pohtinut ja analysoinut, ja tässä nyt sitten jotain ajatuksia siitä, miltä minun mielestä tulevina vuosina talouspolitiikka tulee näyttämään ja mitä laajempia yhteiskunnallisia vaikutuksia sillä harjoitetulla talouspolitiikalla on. Mä aloitan viime vuosien kehityksestä, oikeastaan viime hallituskaudesta, siitä mitä silloin tapahtui Suomessa, Euroopassa ja maailmantaloudessa. Ja sitten menen tähän uuteen hallitusohjelmaan ja sen linjauksiin ja sitten pohdin lopuksi sitä, että pystyykö tämä hallitus, Sipilän hallitus, näissä omissa tavoitteissaan onnistumaan ja ehkä onnistumaan sillä tavalla talouspolitiikan kanssa, että se voisi saada tulevaisuudessa vielä jatkomandaatin, esimerkiksi voittaa seuraavat vaalit ja jatkaa sitten tällä valitsemallaan tiellä. Tietysti monista saattaa kuulostaa huolestuttavalta ja tietysti ensiajatukselta mahdottomalta, koska kuristamispolitiikalla ei yleensä pitemmällä aikavälillä ole vastustusta, mutta minulla on tähänkin vähän toisenlainen näkökulma. No, joka tapauksessa mennään viime vuosien kehitykseen ja kaikkihan tietää, että eurokriisi kärjistyi erityisesti vuoden 2011 aikana ja 2012 aikana alkoi nämä mittavat leikkaukset eteläisissä jäsenmaissa, jonka seurauksena sitten eurotalouden kasvu pysähtyi, työttömyys lähti räjähdysmäiseen kasvuun ja tämä vaikutus alkoi melkein välittömästi näkyä Suomessakin. Ja tälläkin hetkellä Suomen talouden investointiaste on oikeastaan sillä tasolla, kun se oli 90-luvun alun lamassa, ja kertoo siitä, että kyllä ne eurokriisin vaikutukset on pysyvästi luontoisesti myös Suomen talouteen pesiytyneet. Meillä on työttömyys kasvanut viimeiset 3 vuotta noin 10% vuosivauhtia, ja sama kasvu edelleen jatkuu. Eli suunta on erittäin huono ollut. Ja tietysti juuri tästä syystä niin tämmöiset puheet siitä, että tarvitsee tehdä jotain ja ihan mitä tahansa, niin on voimistuneet, ja ehkä se on yksi syy siihen, että miksi nämä nykyiset puolueet on hallitusvastuussa, mitkä siellä on. Se on tietysti luvanneet muutosta, mutta onko se muutos sellainen, että se tarttuu näihin ongelmiin, se on sitten toinen kysymys. No, joka tapauksessa Kataisen, Urpilaisen ja sitten myöhemmin Stubbin, Rinteen hallitus, sehän harjoitti viimeisen 4 vuoden aikana niin jatkuvasti kiristävää finanssipolitiikkaa, mikä tietysti keskellä eurokriisiä niin oli ongelmallista, ja voidaan sanoa, että sillä finanssipolitiikalla hallitus on syventänyt tätä kriisiä Suomessa ja pahentanut työttömyystilannetta. Ja jos nyt niin kuin sitä
millään taloustieteen, keynesiläisen taloustieteen haaralla tai keynesiläisellä teorialla ajatellaan, niin tietysti se politiikan olisi pitänyt olla toisenlaista, eli elvyttävää talouspolitiikkaa tämmöisessä selvässä matalasuhdanteessa, joka sitten on kääntynyt monissa maissa myös pysyvässä luonteiseksi lamaksi. Mutta euroalueen kriisinhoitoa ja sitten suomalainen talouspolitiikka on vaan ollut myötäsyklistä, eli ne on vaan vahvistaneet tätä kehitystä. No, viimeiset 2 vuotta, oikeastaan vuonna 2013-2014, ja nyt tämä alkanut vuosi, niin Suomen talouspolitiikka on oikeastaan ollut erittäinkin kiristävää, niin kuin jopa eurooppalaisessa vertailussa, eli Suomessa oikeastaan ne pahimmat leikkaukset ja sopeutukset osu vuoteen 2013 ja nyt sitten tähän vuoteen, eli 2015, eli nämä niin kuin tämän Kataisen ja Stubbin hallituksien talouspoliittinen perintö kulminoituu näihin 2 vuosiin. Ja se, että niin kuin juuri tämänkin vuoden alusta asti Suomen talouspolitiikka on ollut paljon kiristävämpää kuin Euroopassa ylipäätään, niin siinä valossa ei ole ollenkaan outoa, että nyt kun katsotaan eurooppalaisia kasvulukuja ja työttömyyden kehitystä, että Suomi on tässä jäänyt peränpitäjäksi. Tästä on aika vähän kuitenkin puhuttu, että Suomen talouspolitiikka on ollut, finanssipolitiikka on ollut paljon kiristävämpää nyt lähiaikoina. Sen sijaan laittaa puhua siitä, että Suomen talouteen vaikuttaa tällaiset rakenteelliset ongelmat. Mutta ihan niin kuin finanssipolitiikan viritystä tarkastelemaan, niin huomataan, että niin kyllä tässä niin kuin omalla politiikalla tätä negatiivista suhdannekehitystä on vahvistettu. Ja siinä mielessä onkin outoa, että nyt kun tämä uusi hallitus sitten tässä omassa ohjelmassa näitä talouslinjausta on esittänyt, niin se edelleen pyrkii jatkamaan tällä kiristävän finanssipolitiikan tiellä, vaikka on nähty, että Suomi on juuri tästä syystä pitkälti niin jäänyt jälkeen jopa muista euromaista ja niiden kasvusta. Toisaalta voidaan tietysti sanoa, että eihän Suomessa työttömyys ole vielä noussut sellaisiin lukemiin kuin eteläisissä kriisimaissa, ja tietysti pohjalta nouseminen on aina helpompaa ja tapahtuu paljon automaattisesti pienikin elpyminen ja näyttäytyy suurina kasvulukuina, niin kuin Espanjassa esimerkiksi, mutta siellä edelleen tietysti työttömyys on tässä aivan toisessa lukemissa kuin mitä se Suomessa on. Mutta niin kuin suunta on selvästi eri, ja Suomi on ollut pitkälti tämän finanssipolitiikan virityksen seurauksena niin viime vuosina just menossa väärään suuntaan. No joo, sitten tähän uuteen hallitusohjelmaan. Siinä tosiaan jo heti on julkisen talouden kehykset ja perusohjelma lyöty lukkoon ainakin jossain mitassa, ja uusia sopeutustoimiakin on sinne eksplisiittisesti kirjattu 4 miljardin edestä. Nämä on kaikki menosopeutuksia, plus sitten vielä on ehdollisia sopeutuksia, jos tätä yhteiskuntasopimuksesta ei päästä yksimielisyyteen, niin sanotusta yhteiskuntasopimuksesta, joka oikeastaan tarkoittaa tämmöistä kokonaisvaltaista tai tulopoliittista kokonaisratkaisua, jossa nyt on jotain työntarjontaa lisääviä elementtejä myös mukana. Joka tapauksessa, jos tämä nyt ottaa tämän talouspaketin sieltä lukuun ja katsoo sitä läpi, niin huomataan, että se sama politiikka pitkälle, mitä se oma finanssipolitiikan viritys, mitä edellinen hallitus harjoitti, niin se tulee jatkumaan. Eli kiristävällä pipolla edelleen mennään. Ja koska suhdannetilanteessa ei tapahtunut kamalasti muutosta, niin se tietysti lyhyellä aikavälillä ainakin tarkoittaa sitä, että työttömyyden heikkeneminen todennäköisesti jatkuu, ja näin ollen niin kuin, tämä sama kehitys Suomen taloudessa ja yhteiskunnassa edelleen menee eteenpäin. Paljon tässä niin kuitenkin riippuu siitä, että saadaanko sitä yhteiskuntasopimusta kasaan, jos ajatellaan puhdasta finanssipolitiikkaa, plus sitten siitä, että mitä tähän niin sanottuun panostusohjelmaan lopulta kirjataan ja miten se rahoitetaan. Onko se niin kuin bruttomääräistä lisäystä julkiseen kulutukseen hetkellisesti. Ja tällä tavalla, niin kuin, jos tämmöisiä paketteja tulee ja ne vielä laajenee, niin voi saattaa käydä jopa niin, että tästä finanssipolitiikasta tulee jopa kevyempää kuin edellisen hallituksen aikana. Mikä tietysti on omituista, koska tämä retoriikka, mitä tämä nykyinen hallitus viljelee, niin sehän on sellaista, että nyt niin kuin leikataan niin, että varmasti tuntuu ja kaikkia sattuu. Mutta kuitenkin on mahdollista, että jopa niin kuin näissä luvatuissa raameissa, niin itse asiassa finanssipolitiikasta tuleekin vähemmän kiristävää kuin Rinteen ja Urpilaisen valtiovarainministeriön hallinta-aikana. Ja se on niin kuin
oikeastaan aika kiinnostava pointti tässä nykyhallituksen ohjelmassa. Eli finanssipolitiikka voi olla kevyempää, mutta se miten niin kuin näitä sopeutuksia ja kiristyksiä tehdään, niin se on sitten huomattavasti rankempaa, jos tämä ajatellaan niin kuin hyvinvointivaltion näkökulmasta. Eli tämä hallitushan on luopunut tästä 50-50 periaatteessa näissä sopeutuksissa, eli se ei enää, se on luvannut, että veropolitiikka tulee olemaan neutraalia, se ei kokonaisveroastetta kasvata, ja tälleen kaikki sopeutus tehdään oikeastaan sieltä menopuolelta menoleikkauksi. Ja tietysti kaikki tietää, mitä se tarkoittaa, koska juuri nämä menot, sieltä, suuri osa näistä menoista niin liittyy ihan suoraan valtion ja kuntien tuottamiin palveluihin. Ne on edellytys, että näitä palveluita voidaan tuottaa, plus sitten ne liittyy myös tulonsiirtoihin, joita sitten tietysti sekä palveluita että tulonsiirtoja, niistä hyötyjä niitä saa tässä yhteiskunnassa heikommassa asemassa olevat. Eli tässä voidaan niin summata talouspoliittisesti, puhutaan finanssipoliittisesti ajateltuna hallitusohjelma, sen talouslinjaukset saattaa olla jopa parempia esimerkiksi työllisyyden kannalta kuin aikaisemman hallituksen, mutta sitten ne leikkausten kohdentuminen tuottaa taas sellaisia ilmiöitä ja prosesseja, jotka sitten väistämättä hyvinvointivaltion rakenteisiin osuu rankalla kädellä, mistä nyt varmasti tässä viimeaikaisessa keskustelussa onkin jo tullut monet yksittäiset kohdat selväksi. Eli tällä tavalla niin kun, tässä niin kun voidaan jonkinlainen tämmöinen ideologinen muutos kyllä havaita sillä, kun vasemmistopuolue ja vihreät on poistuneet hallituksesta ja sitten tilalle on tullut perussuomalaiset ja keskusta. No siis tämä tämmöinen ehkä vähemmän kiristävä, finanssipoliittisesti kiristävä, mutta sinne hyvinvointivaltion perusteisiin iskevä politiikka, niin se ei ole niinku mitenkään tavatonta Euroopassa viime vuosilta. Ja voidaan itse ajatella tai etsiä niinku vertailukohta sille tuolta Iso-Britanniasta, missä David Cameronin hallitus on pitkälti juuri tällaista politiikkaa harjoittanut. Silloin eurokriisin alussa tietysti, kun Cameronin hallitus lähti tekemään leikkauksia, niin se oli myös finanssipoliittisesti erittäin kiristävää, ja se näkyykin huomattavasti niissä kasvuluvuissa, mihin Britannia silloin pystyy, mutta jo vuonna 2013 ja siitä eteenpäin, niin oikeastaan vaikka tämä retoriikka oli edelleen kovaa, että jatketaan tällä austerity-linjalla ja se tulee niin kuin tuottamaan tuloksia, niin faktisesti budjetit siitä eteenpäin oli oikeastaan neutraalia finanssipoliittisesti, eikä tehtykään sitä varsinaista talouden kiristystä, mikä sitten niin kuin auttoi yksityistä taloutta huomattavasti. Mutta samalla kuitenkin tehtiin veroalennuksia ja samalla tehtiin menoleikkauksia, eli tällä tavalla se talous pidettiin tasapainossa. Ja kun ne menoleikkaukset kohdistuivat sinne yhteiskunnan turvaverkkoihin, niin sehän oli sitten tietysti yhteiskunnassa heikommassa asemassa olevilta ihmisryhmiltä pois. Tietysti ne, jotka oli töissä ja jolla on omaisuustuloja ja näin poispäin, ne hyöty tästä politiikasta. Ja kyllä tässä Suomen hallituksen talouspoliittisessa linjauksessa on pitkälti tällaisia samoja vireitä havaittavissa. Eli hyvinvointivaltion leikkaaminen menee tämän niin sanotun finanssipoliittisen kiristämispolitiikan edelle tässä. Siitä voidaan niin kuin ajatella, että jos hallitus pääsee toteuttamaan tätä ja miksei pääsisi tätä politiikkaa, niin myös Suomessa tulee käymään niin, että ne, jotka on heikommassa asemassa, niin ne tulee kärsimään tästä politiikasta. Ne, jotka säilyttää työpaikkansa, pystyy säilyttämään työpaikkansa, joilla on omaisuustuloja, niillä tulee todennäköisesti yhteiskunnan asema parantumaan. Eli tämä nyt on varmaankin se tämän nopealla luennalla tämän hallituksen talouspoliittisen ohjelman tulos. No, tulee kysymys, voiko tämä hallitus onnistua tässä ja pystyykö säilyttämään edelleen sitten kannatuksensa ja ehkä voittamaan seuraavat vaalit ja jatkamaan sitten tällä samalla linjalla, mikä tarkoittaa koulutukseen, sosiaaliturvaan, sosiaali- ja terveyspalveluihin ja niin edelleen, niin jonkinlaisia heikennyksiä tasaisesti eteenpäin. No,
monet tietysti varmasti täälläkin ajattelee, että se on niin kuin, ei ole mitenkään mahdollista, että tämmöisellä politiikalla pystyttäisiin säilyttämään kannatus, mutta kyllä se valitettavasti voi olla niin, että kuten tuossa edelleen sanoin, että tietyt ihmisryhmät myös hyötyy tästä politiikasta ja heidän kannatuksella on mahdollista lyhyellä aikavälillä tai tämmöisellä vaalikausien perspektiivillä niin onnistua tässä työssä ja mikä niin tulee helpottamaan hallitukselle tai antaa lisää mahdollisuuksia hallitukselle onnistua tässä, niin se liittyy oleellisesti niin eurotalouden tilanteeseen tällä hetkellä. Ja nyt on niin käynyt niin, että kun Euroopan keskuspankki on aloittanut tämän määrällisen elvytyksen ohjelmansa, jossa se ei tietysti eksplisiitti maininnut sitä, että valuuttakurssin heikentyminen on sen politiikan keskeinen tavoite, mutta se tiesi, että todennäköisesti näin tulee käymään ja näin on myös käynyt. Ja niin tämän valuuttakurssin heikentymisen myötä niin Euroopan vientimarkkinat tai vientisektori, euroalueen vientisektori on entisestään nyt pystynyt keräämään lisää kysyntää maailmalta ja sitä kautta sitten voimistamaan kasvuaan. Ja tämän kasvun niin kun hedelmät alkaa niin kun näkyä pikkuisen myös Suomen taloudessa. Et Suomen taloudessa tietysti viennin kasvu edellyttää enemmän investointien kasvua Euroopassa, koska meillä tietysti metalliteollisuus on semmoinen keskeinen vientiala, joka yleensä tuottaa juuri investointihyödykkeitä. Mutta jos niin kuin tämän viennin kasvun seurauksena myös pieni piristyminen siihen investointiasteeseen Euroopassa tapahtuu, niin kyllä Suomen viennilläkin on tulevina seuraavina parina vuotena mahdollisuudet yltää ihan kohtalaisiin kasvulukemiin. Ja jos näin tapahtuu, niin on mahdollista, että tämä kiristyspolitiikka, joka nyt on jäämässä pienemmäksi kuin edellisen hallituksen aikana, niin se pystyy kääntämään myös tämän työttömyyden kasvun ja pysäyttämään sen ja ehkä muutaman vuoden aikana jo pikkuhiljaa painamaan sitä alaspäinkin sinne jonnekin 9% alapuolelle. Nythän se lähentelee jo 10% ja todennäköisesti kesäaikana saattaa mennä sen ylös ylikin. Työttömyysasteen trendi. Ja tällä tavalla voin helposti perustella, että tämä hallituksen aloittama politiikka, että sehän toimii. Että älkää huolikaa, jatketaan vaan samalla linjalla ja tehdään vielä seuraavissa kehyspäätöksissä ja budjettipäätöksissä lisää näitä leikkauksia sinne hyvinvointivaltion perusteisiin. Ja tässä niin kuin se ongelma on tietysti se, että työttömyys laskee Suomessa, se on hyvä asia. Mutta niin kuin ne pitkäaikavälin vaikutukset, mitä tämmöistä politiikasta seuraa, niin niitä ei niin kuin arvioida tässä ollenkaan. Eli jos me leikataan koulutuksesta, suunnitellusta tai vielä enemmän sosiaaliturvasta, sosiaali- ja terveyspalveluista, niin kyllä se alkaa pitkällä aikavälillä syömään sekä sitä kasvupotentiaalia Suomen taloudesta ja ennen kaikkea hyvinvointia. Se lisää eriarvoisuutta, kasvattaa tuloeroja, terveyseroja ja niin poispäin. Ja tämä ei tietystikään ole niin semmoisen toivottava yhteiskunnallisen kehityksen suunta, vaan aivan toisenlainen suunta. Ja näin ollen niin se keskeinen kysymys tuleekin olemaan se, että pystytäänkö julkisessa keskustelussa osoittamaan se, että mitkä on niin tämän leikkauspolitiikan pitkä aikaväli vaikutukset. Just se, joka kohdistuu sinne hyvinvointivaltion perusrakenteisiin. Ja tietysti sen osoittaminen on huomattavan vaikeaa. Jos kuitenkin käy niin, että Euroopan tai maailman talouden kasvu ei lähde sillä tavalla liikkeelle kuin miltä se nyt näyttää, on myös toisenlaisia merkkejä. Yhdysvaltojen talous on vaipumassa uudelleen taantumaan, koska nyt se dollarin vahvistuminen alkaa näkyä siellä negatiivisena. Siellä puolella investoinnit on jäätymässä ja niin edelleen. Ja globaalissa taloudessa muutenkin on vaikea löytää mitään selkeitä kasvumoottoria. Kiinan investointiaste jatkuvasti tippuu ja muut kehittyvät taloudet on ongelmissa. Ja oikeastaan aika absurdia on se, että tällä hetkellä Euroopan unionin ja euroalueen talous on niin kuin se maailmantalouden veturi. Ja pidemmällä aikavälillä tietysti säästöpolitiikka, mitä tehdään joka puolella, jossa vaan niin kuin otetaan hetkellisesti
osa siitä kysynnästä sinne omaan talouteen, mutta sitten ei välitä muista talouksista. Tulee tarkoittamaan sitä, että kasvu ei tule jatkumaan ja päädytään niin kuin pitkällä aikavälillä suurempia sekä taloudellisia että yhteiskunnallisia ongelmia. Mutta lyhyellä aikavälillä tosiaan voi näyttää siltä, että tämä on menestyksekästä tämä politiikka. Siinä mielessä niin olisi tärkeää pystyä tosiaan tuomaan esiin ne pitkäaikavälin vaikutukset ja osoittamaan, että kestävän yhteiskunnan näkökulmasta tasa-arvoisen, yhdenvertaisen suomalaisen tai pohjoismaalaisen hyvinvointiyhteiskunnan näkökulmasta tämä politiikka niin kuin tulee johtaa ongelmiin. Se voi tietysti olla vaikeaa, mutta siinä tarvitaan sekä tutkijoiden ääntä, kansalaisten ääntä, aktivistien ääntä. Ja oikeastaan se on se yksi syy ja tärkeä syy, minkä takia halusin tänäänkin tulla tänne puhumaan. Eli on hienoa nähdä, että tällaista aktiivista kansalaistoimintaa syntyy ja adresseja kerätään ja mielenosoitusta järjestellään ja ollaan valmiita niin kuin tuomaan näitä asioita esille, mistä ollaan huolissaan. Ja tosiaan toivon, että nämä niin kuin hyvinvointivaltion rakenteisiin menevät leikkaukset pystyttäisiin ainakin aluksi temppaamaan ja tulevaisuudessa kääntämään sillä tavalla, että ymmärrettäisiin, että investoimalla näihin rakenteisiin sekä hyvinvointi että talouskasvu voi tulevaisuudessa olla paremmalla tasolla ja talouskasvu olla kestävää myös ekologisesti, kun saadaan suunnattua se ihmisten toiminta oikeanlaisiin tai oikeille urille. Tästä niin kun, tämä tietysti vaatii paljon työtä ja toivon, että mahdollisimman moni on siinä sitten mukana. Mutta näillä ajatuksilla tähän alkuun ja vastaan kyllä mielelläni kysymyksiin, jos tästä alustuksesta niitä on herännyt. Kiitoksia.